sä katsoa sitä videoa? En mä nyt. Antti, sä oot mennä eka sitten. Niin sä tulet sit mukaan. No, nyt. Hello! Kaikki. Mennään sinne päin, please. No niin, mä sanon nyt heti tässä videon alussa, että me ollaan, ainakin mä oon oikeesti ihan tyhmä ja hullu ja kakka. Et älkää verttikää. Varsinkin sinä. Sori vitsi. Niin sitä mä sanoinkin. Siis me ollaan ihan hulluja, sit me... Joo, niin. Et oikeesti älkää nyt välittäkö. Ja sit tää on oikeesti meidän eka video, ja tää on ihan surkee. Tää me kuvataan tätä. Mä lainaan yhden biisin sanoja. If you hate us, fuck you. If you love us, thank you. No. Niin. Elikkä me olemme Lora. Elikkä se on yhdistelmä meidän molempien nimen alusta. Elikkä mä oon Rakel ja tässä on Lovisa. Eli siis niinku lo, niinku Lovisa, sit niinku ra, niinku Rakel. Ne tajus. Ja sit niinku silleen niinku Ne kun ne tajus. yhdistää, niin sit tulee niinku Lora. Lovisa, ne tajus. Eli niinku Lovisa Rakel, mut vaan sit niinku niiden vaan kaksi eka kirjaa, niin sit tulee Lora. Jos niin. Mut siis nyt meidän me tehtiin siis tänään tällainen Uusi blogi. Ei videoblogi. siis Kirjoitusblogi. niin, kirjoitusblogi ja sitten me ruvetaan tekemään tätä videoblogia näköjään nyt tässä. Mut mä kirjoitin nyt tällaisen lehteen takakanteen. Sä oot vähän liian lähellä. Read this piste. Voi muista piste. Blogspot.fi. Koska toi Rakel sepasi tai niin sitten luultiin toi Niin kuin mä luulin. Ai. Luulo ei tiedä vähti. Mä tiedän sen. Hienoa. Mähän voi peilata meidän blogin teille. Peilata. Mitä se tarkoittaa? Ai niin joo, niinpä. No, onks se nyt järkevää? Nyt tässä näkyy vaan toi ikkuna. Joo. Kato, täällä on ihan kakkaki tietokonekamera. Hieno juttu. No, tosi hyvä peili tohon. No antiiks. Näkyykö se? Jos ei näy, saattaa näkyä huonosti, joten sä voit mennä ihan hyvin katsoa se itse. Okei, no niin, ehkä se riittää Lovisa meidän sekoiluun. Joo. Elikkä, no, siinä on sit englanniksi että suomeksi ne kaikki tekstit. Niin. Mä ajattelin, että me saadaan enemmän lukijoita silleen. Näin. Ja me pitäis tehdä tää videoblogi myös englanniksi. Tai englanninkieliset tekstit. Niin, mä ajattelin kyllä laittaa näihin englanninkieliset tekstit. Se on vähän. Jos me ostaa. Mä en oo oikein hyvää Me voidaan sille kirjoittaa, mitä me sanotaan, ja sit näyttää se tohon silleen. Ois aika tylsää. Ei vaan se, Meidän täytyy miettiä tätä vielä, mutta siihen asti me varmaan puhutaan suomea. Niin. Et olkaa onnellisia. Mut tosiaan siellä meidän blogissa Katsotaan tonne ensin. englanniksi. Kato Lovisa mun silmiin. Wow. Eikö tossa? Niin, mut kuitenkin. Joo, Lovisa ei. Lopeta. Rakel, mä lopetin jo rauhoitu. Jop. Nyt Rakel. Eiks mä voi kertoa mitä sitä? Kyllä. Ei. Mä en piiloa. Mä menen aina väärään suuntaan. Tässä kun mä yritän mennä lähemmäksi niin sit mä niinku... Me yritetään Rakelin kanssa saada toi ihan täysille toi mittari, mikä mittaa meidän ääntä. Ei yritetä. Yritetään. Sori. Mä tiedän, jos tästä videosta saattaa saada päänsärkyä. Henkistä. Että fyysistä. Ei, Lovisa, ei. Vie se pois. Joo, Lovisa on pakko mieleen yhteen hienon asian, jota mä en halua, että me näytetään. Te saatte arvata ihan itse, mikä se on. Laittakaa vaikka kommentteihin alas. Pöri juttu. Okei, Lovisa, älä paljasta enempää. Mä haluan tietää, keksiikö se sen. Tässä on hieno äänikin. Ok. Mutta tää oli periaatteessa mainostusvideo, et... No miten niin? Me tehdään tämmönen videoblogi, et joo okei. Katsokaa tätä mainostettiin. Oh hiljaa. Niin tää
tää on hyvä, eiks niin, että tää on hyvä? No okei, tää on kyllä aika kakkavideo. Niin Mut joo, toivottavasti tykkäätte näistä meidän tulevista videoista, jotka on ehkä vähän parempia. Ja parempi kamera olisi ihan kiva. Mut jos me kuvataan meidän... Ei mä näy. Jos me kuvataan meidän kameraa, meidän koneen kameraa siis, koska meillä on nyt mitään järkevää kameraa. Tai on mulla yksi, mut Ei täällä sekään ei ole. ainakaan. Niin. Jos mennään meille, niin sit me voidaan kuvata ehkä pikkasen parempi video. Niin. Mut moikka! Seuraavaan kertaan ainakin. Jep.